Kippari Pekka, sail away and feel the wind. Avaa purjeet, anna tuulten viedä minne vain. Elämä ja vapaus on tässä ja nyt. Kippari Pekka, sail away and feel the wind. Tullaan Raippaluodon sillan kohdalle. Alituskorkeus 24 metriä. Meillä on masto pikkasen alle 15 metriä. Pitäisi olla ilmaa riittävästi välissä, mutta ja onkin. On hienon näköinen silta kyllä. Tsiikatkaa. Miksi mennään moottorilla johtuu siitä, että meillä on 10 metriä sekunnissa tuulta ja se tulee suoraan vastaisesta. Niin tulee tämmönen moottorimarssipäivä. Tosin mennään vähän lyhyemmin, eli eilen oli pitkä päivä, tänään lyhyt päivä. Tehdään semmonen 3 tunnin moottorimarssi tohon Vaasan keskustaan. Mennään sinne juomaan skumppaa. Noin puolivälissä matkaa tuuli kääntyi meille suotuisammaksi, jolloin saimme nostettua Isopurjeen ylös ja pääsimme purjehtimaan loppumatkan kohti Vaasaa. Vauhtia 5 solu. Rantautuminen Vaasan vierasvenesatamaan ei onnistunut ensimmäisellä yrityksellä, sillä Poijuhan liina jäi jumiin ja väänsi Poijuhan poijuun kiinni. Toisella yrityksellä ja toisella Poijuhalla rantautuminen sujui mutkattomasti. Ystävällinen satamatyöntekijä kävi kumivenellä vääntämässä Poijuhamme irti Poijusta. Saatiin meidän Poijuhaka takaisin. Ja tässä Motonetin Poijuhassa on se ongelma, se saattaa luiskahtaa tonne väliin toi poijun rinkula, mihin se laitetaan kiinni. Ja et saa kyllä sitä niinku millään irti sieltä. Eli ei tää oikeastaan meidän vika ollut, tää oli vasta tuot. Päivä 3. Alkoi hyvällä säädöllä kyllä, että toi laiturista lähtö oli jotenkin poikkeuksellisen haasteellinen. Meni vähän säätämisen puolelle. No onneksi ei mitään vahinkoa sattunut, mutta ei se kyllä tyylipuha suoritus ollut. Vaasassa muutenkin oli aika haasteelliset olosuhteet. Mesta oli siis aivan upea ja kaikki puitteet jees. Tuulen suunta oli vaan sen verran kova vieraslaituri, että se aiheutti pientä probleemaa ja septilläkin kun käytiin, niin jouduttiin 2-3 kertaa hakemaan se linja ja se, että saatiin tarpeeksi rivakasti köydet kiinni sitten laituriin. Mutta semmoista se on. Näistä pitää ottaa opit kotiin ja unohtaa sitten kaikki muu. Että paljon semmoista pientä perusvirhettä, että mikä on helposti jätettävissä pois. Mut keli on mitä mainioin. Nyt vielä aamusta lähdettiin tosiaan ennen 5 jo liikenteeseen, jotta saadaan nauttia näistä rauhallisistakin tuulista, että tuuli tuossa
iltapäivää kohden sitten yltyy ja tulee ihan vastaisesti ja joudutaan tuolla avomeren puolella menemään, niin se varmasti nostaa myös aallokkoa. Niin, toivotaan, että tästä tulee nyt silleen loppupäivästä ainakin niin hyvä. Tän näköistä täällä on. Tässä oli ihan hyvä suojasatama. Tuuli alkaa kääntymään. Kohta se pitäisi puhaltaa suunnilleen tuolta suunnasta, niin sit mennään koko yö. Meillä oli tänne oma privalaihturi. Ei huono. Kello on 1 yöllä. Kaskinen näkyy edessä. Saatiin vihdoinkin tuulta. Ihan huikea meininki on nyt. Ollut vähän huonot säät meille. Ollut pelkästään vastasta ja överiä. Ihan överi tuulta oikeastaan. Nytkin tultiin tuulen suojapaikasta niin 7 tuntia moottorilla. Piti olla tuulta, ei ollut tuulta, mutta nyt alkoi just ja naatiskellaan. Ei varmaan silmistä näy, että alkaa olla kohta 24 tuntia purjehdusta takana. Tää on kiva. Hyvää maininkia avomerellä. Saaristo on tullut jo tuohon lähettyville, mutta tyyntä ollut. Ei ole sääjumalat ollut meille suotuisia.